No niin, huomenta vaan. Meikäläinen on täällä hajamielinen, kun mä en jaksanut eilen illalla laittaa tohon suodatinpussia. En jaksanut sitä enää laittaa suodatinpussia tohon. Niin sitten mä en muistanut sitä taaskaan, kun mä oon laittanut aina valmiiksi suodatinpussin siihen. Niin en sitten perkele muistanut, että suodatinpussi unohtui laittaa. Mä vaan laitoin vettä siihen koneistoon ja pistin koneen päälle ja nyt mä ajattelin ottaa kahvia. Mut perkele en ota kahvia. Kun ei ole kahvia, kun kuumaa vettä perkele. Keitin vaan sitten keittimessä pelkästään kuumaa vettä, kun mä unohdin koko suodatinpussi-asian. Perkele, kun mä luulin, että mä en muistanut sitä laittaa, kun mä aina siellä illalla laittanut valmiiksi. Mä ei tarvii mitään muuta muistaa, kun se saakutin vesi. Vesi pistää tänne. Vesi pelkästään ja sitten nopeasti ravitsevat kahvit, mutta saatanan kun unohdin, kun mä en jaksanut sitä enää illalla laittaa, kun väsytti siihen malliin, että en enää jaksanut sängystä nousta. Vaikka mä nukuinkin tossa, niin en mä sitä enää jaksanut lähteä perkele enää laittamaan sitä. En mä jaksa, mä oon niin väsynyt, että mä enää jaksan laittaa sitä. Ja tää kostautui tässä. Se olisi pitänyt pistää valmiiksi aina illalla tähän vain. Suodatinpussi ja kahvit tohon. Eli katsotaan tietoa laitteesta. Eli tässä laitteessa, tässä Note 2 on Android-versio 4.4.4.2 on tämän versio, mikä tässä sitten on nyt tällä hetkellä. Eli se on toi koodin kun, mikä tää sitten onkaan. KitKat, ei kun tää on tää KitKatti, vaikka se lukee, että Android, niin tää on KitKat versiolla KitKat 4. Se oli se, mitä mä just sanoin, 4.2. Joo. Lähdetään fillarilla. Oi juman kautta. Tein virheen. Nyt tein virheen tänne. Mun on poistuttava täältä äkkiä pois. Tonne tuli ampiaine. Ne on niitä vihaisia ampiaisia, että ne ampiaiset voi pistää. Justiin tänne leijuu ampiaine ja yritti laittaa ikkunaa kiinni, en saanut sitä ikkunaa kiinni, että nyt se olisi taltutettava se ampiaine, ettei se pääse pistää. Kun en halua ampiaisen pistäväksi turhaan, kun en ole ärsyttänyt sitä, niin miksi mua sitä turhaan pistää. Ja tämmöstä niin, en halua sitten turhaan ampiaisen pistämäksi. Turhaan, kun en ole niitä ärsyttänyt, kun on nyt jotenkin ärsyyntyneitä. Ampiaiset oli Iltalehdessä vai missä mä lukasin niistä, että ampiaiset on aika vihaisia tänä vuonna. Niin en halua sen pistämäksi jäädä ja tämmöstä. Katsellaan kuinka miten tää ilta tästä kehittyy ja toivottavasti viikonloppuun mennessä sää paranee. Ja tällaista. Niin nautitaan nyt näistä mitä on ja ei näille sateille voi mitään, että nyt sataa, niin silleen sitten ei mahda mitään. Et kyllä tässä on. No niin, nyt se lähti pois onneksi. Nyt, no niin. Tossa on kauheasti tuollaista muovia. Noille ei tee yhtään mitään noilla muoveilla. Ei ees. Aika jännää, että jos tulee leikkirahaa. On leikkirahaa, 5, 20 ja 50. Niin sit jos on leikkirahaa, niin ei tullut kaikkia euron kodikoita ees. Missä on, niin, yhtään euron kodikkoa ei tässä ollut, kun tässä on 2 eurosia, niin pirusti sitten ja 50 senttisiä. Ja 5 senttisiä ja 2 sentin kolikoita ja 2 eurosia. 2 eurosia oli 1. Yksi, 2, 3. Onko se nyt 10 edestä? Kyllä. 10 edestä mukaan olisi 2 euron kolikoita eikä yhtään euron kolikkoa.
Kyllä. Sen takia en ole kotosalla ollut, enkä ole ketään pakoillut, enkä ole avannut ovia sen takia, kun en ole kotona ollut. Se on se huono homma, että kun meikäläistä yritetään silloin tavoittaa, kun meikäläinen ei ole kotona. Näin. Niin tämmönen tapaus tällä kertaa, että en ole ollut kotona, enkä ole pakoillut ketään, että jos siellä joku kommentoi, että nyt se pakoilee, eikä avaa oviani ja paskan marjat, kun mä olen ollut liikenteessä, en ole kotona ollut. Ei kannata kirjoitella sitten mitään turhaa, mutta ei siitä sen enempää, että kantarellikastike, tää voisi olla hyvä. Tässä tarkoittaa sitten sekoita yhden pussin sisältö 2 desiä laktoositonta maitoa kattilaan. Kakkososa. Kiehauta kastike koko ajan sekoittaen ja anna kiehua hiljalleen 4 minuuttia. Kolmoskohta. Ota kattilan liedeltä ja lisää 25 grammaa voita, sekoita kunnes rasva on sulanut. Mutta kun minä en rasvaa enkä maitoa käytä, niin voinko tämän sitten sekoittaa veteen? Voiko tämän sekoittaa veteen? Pelkkään kuumaan veteen. En sekoita minnekään sitten tonne niin kuin maidon kanssa ja tällaista. Ja sitten tässä mä huomasin, että tätä ei kannata, en tiedä kannattaisiko käyttää, tästä voi mennä mahakuralle, kattokaa päiväystä. 9.8. Tää on kohta vuoden vanha, tulee tossa ensi viikolla, tai nyt kohta tulee, ensi viikon tiistaina tulee vuosi täyteen tällekin, 2015 on mennyt vanhaksi. Parasta ennen vuoden vanhaa. Niin voi mennä mahakuralle, jos tällaisen laittaa, kun se on vuoden vanhaa tuotetta. Ja tämmönen tuli meikäläiselle. Onko tässä päiväykset kohdallaan tässä? Tästäkään tiedä, että onko tässä päiväykset mennyt ihan... Minkälaiset päiväykset tässä on? Tossa on 2011 näyttäisi olevan tässä päiväykset, niin kyllä kelpaa vielä. Tää toimii vielä tämä. Niin. Enkä edes ottanut koko karkkipussia. Se ei edes mennyt koko karkkipussi vielä, jäi niin pirusti karkkia. Mä jätin ne sinne vaan töihin, että mä niitä täällä kotona vetelen naamariin. Ja tämmöstä. Ja onhan mulla purkkapussi siellä, jos tulee makeen himo, niin mä syön yleensä tiettyyn makeen himoon jauhan purkkaa. Se lievittää sitä, jos tulee sellainen tietty makeen himo, pitää ostaa patukkaa, suklaata, niin sitten mä syön ostan purkkapussin ja mä pärjään sillä, niin se lievittää sitä makeen himoa pois. Ja hampaat säilyy ehjänä, niin ei tuu sitä makeen semmoista äklöoloa sitten, eikä mene mahakuralle kun purkkaa jauhaa. Se kannattaa testata. Kaikki jos on makee, niin jos on makeelle ja on kauhean niin kuin tämmönen, niin kuin, mitä sanotaan, että on semmonen perse on makeelle, että makeesta ei pääse eroon millään. On herkkuperse, niin sanotusti. Ja huomiselle olisi vaan, että menen sitten sinne VT:lle kahville ja sitten siinä jossain vaiheessa mä ajattelin käydä Lidlissä ostaa nallekarkkeja, mutta sen näkee sitten, mutta pitkästä aikaa niitä nallekarkkeja. Mä en ole niitäkään syönyt moneen hetkeen. Ne on kaikista parhaimpia karkkeja, mistä mä itse tykkään. Niitä kun laittaa vähän jäätelön päälle nallekarkkeja, niin avot. Kiivi, tällaista niin kuin mikä pullaa vitsi, mitä se nyt onkaan, mä saan selittää, mutta sitten olisi toisenlaista herkkuja kahvin kanssa, nyt mahassa vähän kiertää, ja muutaman nallekarkin tosta vetäsin naamarin, kun ostin 2 pussia nallekarkkia, ja enkä ottanut niitä mukaan kotiin, ettei tule syötyä herkkuja. Noin, nyt haetaan niitä nallekarkkeja täällä Lidlistä, ja missä täällä olisi niitä nallekarkkeja, sitten oikein runsaan mitoin, vai onko ne loppunut kaikki hyvät nallekarkit? Ei oo siinä. Mitäs nää on? Oi. Gummy bears. Isoja ja muhkeita gummy bearsia. Sitten on näitä gummy bearsia. Nää pienemmät Happy Bears, nää on ihan surkeita. Nää pienet Happy Bearsia, mutta tässä Mr. Gummy Bears. Kato nyt miten isoja. Näitä. Ne on näitä. Pari pussia Gummy Bearsia. Otetaan matkaa ja... Ei kun lähdetään jatkaa matkaa siitä. Täältä onko täällä mitään muuta ostettavaa. Siinä on ne. Otas. Pidä nyt niitä. Mitäs muuta me tarvittais?
Joo, ei me varmaan muuta oteta kuin noita nallekarkkeja ja lähdetään jatkaa matkaa täältä. Joo, ei muuta kuin kassan kautta ja kotios sitten, onks mitään muuta. No, mennään tänne vielä sitten. Täältä me otetaan ainakin sitten No, ei me varmaan muuta tarvita kuin oisko mitään energiajuomaa mitään, mutta mikäs tää on sitten? Classic, ei. No. Tää on yks tommonen, noin. No. Ja sitten tossa mä huomasin justiin kun meikäläinen laitteli videoita. Niin kyllä huomasin, että Jonneilla pyörii sukat jalassa. Kun meikäläinen laittaa videoita VT:n kanssa, niin kyllä Jonneilla pyörii sukat jalassa. Sen näkee heti jo, että siellä pyörii sukat jalassa niin perkeleisen. Mutta ei voi mitään. Ja sitten mun piti siitä vielä sanoa sitten, että niin, eli tohon Samsung Note 2 piti tulla uusi päivitys, että päästään tosta KitKatista eroon. Piti tulla lollipoppi, se tikkari, jo kauan aikaa sitten siellä hehkutettiin tuolla niinku netissä hehkutettiin, että Note 2 saa sen aika uusimman päivityksen, ja paskan Mari, että sä mitään päivitystä oot saanut. Sen takia siinä ei sitten mikään pelit ja ohjelmat toimi tossa laitteessa. Note 2 toimii muuten soitteluun, puheluun ja tämmöiseen se toimii. Mutta se ei toimi sitten mihinkään muuhun, että jos jotain uusia ohjelmia, uusia juttuja tulee sitten puhelin muutenkin, niin ei toimi, kun ei siinä ole sitä uusinta päivitystä, ja se ei ole saanut sitä uutta versioa siihen. Sen piti saada se aika uusi päivitys, 5. joku, tai 0.5 tai joku piti saada se lollipoppi piti tulla siihen, mutta ei ole KitKatista tullut seuraavaa, niin sen piti saada se, mutta se ei saanut sitä uutta. Niin sitten sen takia siinä ei oikein toimi mikään ei toimi siinä versiossa sitten. Joo. Meikäläinen kävi äkkiä kaupassa. Kello on kohta 10:07. Pitäisi jotain syödäkin. Meikäläinen otti tänne. Parhaan juuston otin taas. Vaikka tästä koko ajan puhutaan, että tämä on niin saatanasti kermajuusto, mutta meikäläisille tämä ei ole kermajuusto ja siitä ei keskustella. Se ei ole niin, ja sitten otin tän. Tää on rasvasta aika saatanasti tämä, mutta se on niin perkeleen hyvää, sitä oli pakko ottaa. Sitten mä otin nyt syöntiin raijuuston. Ja mitäs muuta mä otin. Sitten jos mä tässä jossain vaiheessa kuulottelen sipulia. Ai, grillaan sipulia. Siinä oli meikäläisen ostokset tällä kertaa ja ne maksoi 13,24 € yhteensä. No, kyllä mä voin sen näyttää teille sitten, että otin mä tämmösen tuplan siihen kyytipojaksi, mutta ei siitä sen enempää. Mitä meidän kauppakassissa on, sieltä lähti tulemaan riisi, tämmöstä syöntiin, riisikakkua syöntiin, halpaa ja hyvää. Sieltä lähti mukaan syöntiin nyt, kohta syödään raijuustoa, sitten syödään Italian salaattia, kohta vedetään naamariin. Sitten on toinen riisikakku. Mitäs muuta? Ja sitten riisikakkujen kanssa on tällaista tastikia. Tämmöstä. Ja sitten sokerina pohjalla appelsiineja olemaan. No, sehän nyt ottaako Ville? Aamusta heti jo rupee paukuttelemaan. No, kyllä mä noita leukojakin tempasin tosta, niin
yllätyin itekin, että meni kyllä niin mahtavasti, että tempasin 12 leukaa, vetäsin noin yhdeltä seisomalta. 12, On se kova saavutus. Sitten kun vielä saatais se tehtyä se, ja sitten vielä fanfaarit soimaan, kun saatais se leukoja vedetään siinä ja sit yhtäkkiä niin 22 leukaa, niin se olisi kyllä semmonen fanfaarin suoritus, että Oon kattellut että hommaanko. Se maksaa 200 €. Se on nyt tarjouksessa 200. Mä en tiedä kauan se on 200. Täytyy katsoa kauan toi on 200, mutta se on nyt tarjous. Nyt se olisi 200, mutta nyt se olisi 200 toi Huawei Honor 7 Lite. Ei saatu ravitsevia kahveja, kun saatiin vain raikasta tai saatiin vain perkeleen paskaa ja kuumaa vettä. No sillä olisi voinut keittää kuumaa vettä sillain, jos sitä teetä olisi juonut, mutta kun mä en ole teen ystävä oikein yhtään. Että tee ei ole mun mielestä mitään juotavaa, se ei piristä. Tee vaan vetää mahaan niin juntturaan, että lähtee. Eli tämmöstä. Systeemi. Sitten vielä tämmönen isompi käsipyyhe. Mutta tää on sitten norsujaa. Tässä onkin norsujaa. Tää onkin täältä toiselta puolelta, sit kun se laittaa, niin on norsut väärinpäin, mutta norsuja. No niin, tossa hetki sitten, ennen kuin mä lähdin soittelemaan puhelua, niin mä ihmettelin sitä, että nyt kun pyykit on kohta valmiita, että pyykit on tulleet kohta, että pääsis sitten ulkoileen, niin sitten yhtäkkiä rupesin kuuntelemaan, että ei juman kautta ja että mitä siitä tapahtuu tossa. Kun pyykit näytti sillä, että ne on kohta valmiita, että saa ne kuivuun pyykit. Se on pääasia, että mä saan pyykit tänään pestyä pyykit, justiin kuivattua pyykit. Niin sitten yhtäkkiä mä ajattelin, että älä nyt ala vaan sataan. Kun mä vitti sateessa kastella itteeni ja pyörällä 11,2 kilsaa sateessa ja kastella itteeni. Sitten se on hankala lähteä vaikka kahvillekin sateessa, mennä ihan märkänä kasteleen noita kahviloita, kun meikään on ihan litimärkä, kun mä tuolla meen sateessa. Niin mä sanon, että älä nyt ala sataa ja eikö siellä ala perkele sataa. Justiin kato, että koska tää sade loppuu, mutta loppuus tää sade nyt jo, tämmönen pieni sadekuuro, niin täällähän oikein paikat täällä on ihan märkänä kaikki. Täällä on tullut sadetta ja taas sataa. Toivottavasti tää nyt loppuisi tää sade, kun ei sateessa muuten vikaa ole, mutta mä en turhaan lähde sateessa itteeni kastelemaan. Että, niin. No niin, hitto mikä aamu tässä ja aamu on aika vauhdikas meikäläisellä. Saatana kun lompakko putos vessanpönttöön, niin sitten piti kuivatella lompakkoa ja meinasin myöhästyä ja sitten justiin laitoin juomat kasaan ja no saatana kun repusta pamahti vetoketju paskaksi, sit piti vaihtaa kassia, millä toista olkalaukkua, millä mä otan kamat kasaan ja kiireessä ja sitten vittu ja sitten vielä kiireessä niin unohtui pullonkorkin avaaja. Ja sit piti ottaa tää, missä on tää Akuankan kuva, kassimatkaa ja kaikki kamat sinne ja kauhea säätäminen ja hirveä kiire. Vaikka mä joutunut juokseen bussipysäkillekin, kun bussi mennä ohi ja hirveä kiire ja sitten jää se pullonkorkin avaaja pois. Millähän mä nyt avaan sitten kaksi vissypulloa. Niin mun piti sanoa sitä, mä en muistanut sanoa eilisestä. Kävin siellä Ideaparkissa, niin kaikki muistinko mä mainita sitä, että kaikki 5 € halvat noin polkupyörän juomapullotelineet oli myyty loppuun, mitä mulla oli itsellä. Ja mä kattelin yhtä juomapullotelineet, joka oli 8 €. Niin siinä oli keskeltä reikä. Mutta kun tyhjänkin juomapullon siihen laittoi siihen telineeseen, niin kyllä se niin tiukkaan tuli se juomapulloteline, ettei se tyhjä lähde siitä ilman, jos se joku pörmässä. Et lähde pussi pois.
niin ei ainakaan lähde ei lähde juomapullo tosta pois ennen kuin se oikein nyysitään, sitä pöllitään. Ei se siitä lähde, jos mä pyöräilen, niin ei se sitä mistään tärinästä, jos täyttää vettä on, niin ei se sitä tärinästä lähde mihinkään. Tämä. Noin, kiitoksia siitä sitten kun... Ai ku on hyvää. Oman kautta ku on hyvää vissyä. Vittu. Törttöidin taas niin saatanasti mennäs kamera mennä paskaksi. Perkele. Ei tää torstai ei oo mikään toivoa tän aikaan meikäläisellä. Nyt mennään jo 11. päivä. Aika nopeasti on menty, jos nyt on jo elokuun 11. päivä. Joku pisti mulle, oli laittanut fanisivuilla, Facebookissa oli kuva tosta polkupyörätelineestä, että tämmöisellä omalla tämmöisellä oikealla fillarilla voisi pyöräillä, että semmoisella telineestä voisi pyöräillä, että laittaa sen siihen telineeseen ja sillä pyöräillä. Mutta meikäläinenkin löysi Pilteman sivuilta, samalla kun mä katsoin sitä, että mikä se on se teline, polkupyöräilyteline, niin kuntopyörän 150 oikein kunnon kuntopyörä, niin meikäläinen ehkä tempasee tossa. Ehkä ensi viikolla käy hakemassa Piltemasta, jos löytyy, niin tempasen ehkä hakemaan kuntopyörän 150. Niin sitten meikäläisellä on aivan tuliterä kuntopyörä, ei hajoa saman tien, ei leviä sitten käsiin kuntopyörä, kun jokisen eväät, jos ottaa käytetyn, niin ne saattaa muutaman polkaisun jälkeen niin levitä tai muutaman käytön jälkeen niin levitä kuin jokisen eväät. Mä tossa kyselen vielä tänään, soitan äitelle, kysyn mikä on viikonlopputilanne, lähdetäänkö me huomenna vai mennäänkö me viimeistään sunnuntaina hakeen se kuntopyörä. Että mä pääsen kuntoileen. Että kyllä mä pyöräilen, mutta mä pääsen kotonakin pyöräilee. Niin täytyyhän mulla kotonakin olla kuntopyörä, ettei täällä vaan vedetä tällaisia safkoja naamariin ja sitten ei kuntoilla. Tämmöstä ei tässä sen kummempaa, ei, mutta nyt kun safkat naamariin ja näillä lähdetään näihin kuviin, näihin tunnelmiin, kyllä on 5/5. Mistäs mä nyt sen nopeasti löydän? Katso. Mene hetki, kun mä rullaan tätä kuntopyörä, tossa, joo. Kuntopyörä. Sen kummempaa, että jos nyt viikonlopun aikana sais käytyä näille kun tänäänkin on satanut aika runsaasti, niin jos näille sadepäiville sais nyt viikonlopun aikana hankittua sen kuntopyörän, niin saatais teille sitä kuntopyöräilyvideoa niin, että lähtee. Että niitäkin alkaa sitten tulee semmoset 10 videon verran vähintään. Kyllä ihmiset on sekasin, juman kautta mä en tajua. Tässä on heti. Keskellä yötä kahvia sai 0,90 euron hinnalla, niin 30 metriä jono kassalle. Huhhuh, ja vielä kerran huhhuh. Kyllä ihmiset on sekaisin, jos kahvia saa 90 senttiä. Niin huhhuh. Että yleensä kahvi maksaa yli 2 euroa tai melkein yli 5 euroa paketti. Niin kyllä sitten heti kun se on 90 senttiä, niin ihmiset lähtee niin saatanasti hakeen kahvia. Mä oon kautakku. On se kyllä niin, että kyllä se raha määrää. Kyllä se rahalla on voima. Että ei voi mitään. Kyllä ihmisiä pysytään vetämään kuin pässiä narussa, mutta ei voi mitään. Ja tänään mä ostin tällaisen kirjan, Tuomas Kyrön Mielensä pahoittaja. Ja ruskea kastike. Ja ruskea kastike. Tässä sanotaan, että hyvää ruokaa ja mielipahaa. Mies osaa rakentaa taloja, mutta ei tehdä ruokaa, niinhän se on, mies ei tee ruokaa. Ja kun emäntä on kuusikodin vuodeosastolla, isäntä on nälissään, on tartuttava kauhaan kattilaan ja karjalan paistiin. Etsittävä ohjeita, harjoitettava ruoanlaittoa. Jaloa taitoa, kirjaston valikoimasta löytyy pankleelaisia makuja. Sitten tässä on, että öljymaailma, mutta missä on helppoja kotiruokaohjeita. Tarjoava kirja
Perunaa uskovalle miehelle. Seuraava yrityksiä, erehdyksiä, jäljitelmättömiä näkemyksiä siitä, mikä maailma on, ruokamaailmassa on väärin ja miten asioiden pitäisi olla, että ne olisivat oikein. Ei koskaan ole liian myöhäistä oppia tekemään makkarasoppaa, jotta vieraat haluaisi toisenkin lautallisen, kuten naapurin kolehmainen. Mielensä pahoittaja ja ruskea kastike tarjoaa hykerryttävän kokoelman taattua mielipahaa ja näkemyksiä tolkullisesta ruuasta ja elämästä. Mielensä pahoittaja on oikea huumori, joka koskettaa syvältä. Näin. Aamusta Pokemoneja. Saako teidän paikalla, missä olette, niin saako teiltä heti kun heräätte, niin katsotte vaan ikkunasta, niin pääsettekö te Pokestopille heti ikkunasta. Toi jää aina. Niin kun pääsettekö te ikkunasta Pokestopille. Niin. Tuli mieleen, että nythän kun mä menen sinne kahville, niin arvaa mikä mulla on hyvä juttu sitten kun mä menen sinne kahville. Samalla voi sitten kerätä Pokemoneja. No ei vai, ei siitä sen enempää. Mä en puhu mitään, mutta menen kahville. Tässä on meikäläisen Pokemon-peli. En oo sitten, voin sanoa, että en oo hirveästi pelannut Pokemonia. Mitäs täältä? Oi. Kattokaa mikä täältä tuli. Tommonen lintu tuli tuohon, toi pitäisi saada nyt Pokepalloon, toi lintu. Toi lintu pitäisi saada nyt Pokepalloon ja heitetään sinne Pokepallo tosta. Mitä sä lintu yrität? Noi, menikö se Pokepallo? Näytetään nyt teillekin se pelissä, että meikäläinen heitti sen Pokepalloon. En oo pelannut hirveästi peliä, nyt mä oon vaan tehnyt testinä, voin sanoa, että ei meikäläistä oo tonne niinkun. Nyt mä sain tommosen Pokelinnun. Tässä on meikäläisen Pokemonit tossa. Ja tämmöstä, mutta ei oo. Meni se sähköt, niin on jotain tekemistä, että pamahtais sähköt. Saatais ihmetellä, että koska sähköt palaa takaisin ja välähtelis kunnolla ja paukkuis ukkonen näillä sateilla sitten. Tuliko tästä tulva sitten? Opesko tästä tulva tulee sitten? Toivottavasti ei sähköt mene. Tori, sois sitten. Hyvää huomenta. Ja arvaakkaa, mitä? 5. päivä. Elokuun 1. viikonloppu. Elokuun 1. viikonloppu. Se olisi viikonloppu tulossa. Viikonloppu, kun maanantai oli 1. päivä, niin. Tästä on tullut sitten kunnollinen viikonloppu tästä niin kuin elokuusta, kun tää on elokuu alkoi näin hyvin, että maanantai eka päivä ja sitten siitä lähdettiin rullaamaan koko viikko. Nyt on kunnon viikko. Nyt on viikko menty käyteen. Yleensä se on sillä, että kun kuukausi vaihtuu, niin se on jossakin tässä saakutin keskellä vaihtuu kuukausi ja sitten ruvetaan vasta olemaan melkein jo viikonlopussa sitten, että kuukautta ei ole keritty edes muutamaa päivään kulua, niin kuin jo heti mennään jo viikonloppua kohti. Nyt on hienosti sillä, että kun maanantai oli 1. päivä, niin nyt on sitten elokuukin menty jo, viikko jo menty elokuutakin jo hienosti. Niin. Meikäläinen lähtee herkuttelemaan ja näihin kuviin, näihin herkuttelutunnelmiin. Mä tiedän, että siellä alkaa taas kauhea keskustelu siitä, että meikäläinen nyt safkaa epäterveellistä, niin kaikki, että et sä tollasia syö. Ja puhut ihan paskaa ja tällaista, mutta se on sellaista. Helppokäyttöinen magneettivastus. Sitten se lukee, että näyttö osoittaa ajan, nopeuden, välimatkan, pulssin ja sitten kaloreitten mittauksen. Käyttäjä ei suositella yli 100-kiloisille jässiköille. Näin, tämmönen.
kuntopyörän kasaukseen. Ai vitsi. Löin perkeleen pottuvarpaani tuohon kulmaan. Se on vähän pitkä kynsi, pitäisi leikata noin kotkan kynnet pois. Tässä on tää näyttö, mikä näyttää nää sun matkat ja kaikki paljon sä oot kuntoillut. Niin tääkin pitäisi saada sinne polkupyörään. Pitääkö sä nyt mittailla renkaan kokoja ja laskea sitä tuumia ja tällaisia kaikkea paskaa, mistä vois vähempää kiinnostaa. Kun mä haluan päästä vaan ajaan sillä, enkä kokoa. En ole kokooja, vaan olen sen käyttäjä. Kokoojat on erikseen. Ne, jotka kokoo laitteita, niin, ja ne ei ole niiden laitteiden käyttäjiä, vaan ne on niiden kokoamia. Ja sitten on erikseen ne, jotka niitä laitteita käyttää eikä kokoa niitä. Niin se mua rupee jo vähän, että mä en ole sen laitteen niin kuin mikään kokooja. Että jos tulee joku ongelma, niin sanotaan, että ei ole meikäläisen homma, se on jonkun muun tehtävä. Että näin. Ei vois vähempää kiinnostaa tällä, että mua ei vois hebreaakaan kiinnostaa mitään, mä en ole mikään kasaaja, mä olen sen käyttäjä, niin, ei siitäkään sen enempää, että. Perkelee, kuntoilemaan, sano mummo, että nyt vaan kuntoile. Eihän sen tarvikaan mahtua tommoseen pikkupakettiin, isollakin sen voi kuljettaa. Niin, sitä mä tarkoitin. Kun ei kaikki pysty tollasta kokoamaan, jos ei ole voimaa. Vanhoilla ihmisillä, jos ne haluaa kuntopyörän, niin ei niillä ole voimaa kokoa ja kantaa tollasta. Kuka nyt lähtee niille kantamaan sitten kuntopyörää ja kokoamaan sitten jollekin 60-70.